sanotaan tossa keräilualalla hieroi läpi, eli nyt tää on asetella hieroi. Testattu, että se nähdään, kuinka valinta onnistuu. Kierroksen lykkäsin kovaa ja sitten ajattelin, että mä pidän varmasti tämän paikan, mutta jonttu tuli kovempaa, etten mahtanut ajamalla sille mitään. Pikkusen liikaa varmistelin, mutta tyytyväinen on, että säilyy viimeiseen kisaan ratkaisu. Se on jontun kanssa ja kädenvääntö ja katsotaan kuka on kukka.